Siirtyä muunlaisen urheilun pariin. Kyllä tuossakin hikki tulee jo katsoessa, mutta seuraava, joka pyydetään sisään, on urbaani urheilija. Herra muuta kuin istua alas. Istua alas. Me ollaan nähty tällä kaudella, että sulla on mitä omaperäisempiä tapoja harrastaa urheilua ja nyt sä oot varmaan tähän viimeiseen jaksoon laittanut oikein kunnon urheiluspesiaali. No joo, kun yleensä nämä tapahtuu julkisilla paikoilla, missä kuka tahansa ihminen voi olla. Joten nyt mä oon ruvennut harrastaa myös kotirauhan häirintään liittyviä. Mennyt ihan kotipihoille asti. Ei muuta kuin mennään ihan pihalle. Joo. Näin pelataan koputusta ja kökötystä. Koputa jonkun oveen ja jää seisomaan. Kello käy vain, kun ovi on auki. Mitä kauemmin saat hepun seisomaan siinä, sitä parempi tulos. Simppeliä. No. Sano nyt perkele jotakin, eihän tästä tuu muuten mitään. Joko sua huolestuttaa nyt? Älä vittu.